No niin, tuulessa ja tuiskussa. Keli on kyllä mitä mahtavi. Mutta mä taas katteleen, saadaanko täällä jotain sapuskaa ylös. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Täällä on nyt toi 5 metrin verkko, että luulisin, että jos siihen kolmosenkin puiloverkkoon ui jotain kalaa, niin tässä voisi mahdollisesti olla tässäkin jotain. Otan 4 päivää täällä ollut pyytämässä. On nyt vaan naru kestää eikä pauku poikki. Kyllä niin rispaantunut tää. Rispaantunut toi kyllä tuo verkon naru, että hetikö meillä täällä kohta jotain on. Kyllä niin järkyttävä tää tuuli, että tää on kyllä niin maannut pohjassa nyt tää meidän verkko, että on kyllä niin matala kohta tää, että tää voi olla kyllä tää vitosen verkko vähän liikaa kyllä tänne näin, mutta katsotaan nyt mikä tää on homman nimi. Siinä on hauki ainakin yksi. Yksi hauki. Rehveli jäänyt päästään kiinni. No. Tää olikin siististi kiinni tää muutamasta hampaasta. No. Yes. Jaha, jatketaan kattomista. On siika. Ihan komea siikakin siinä. Joo. Nyt onkin tuuria. Hyvä kohta. Hyvä kohta näköjään. Ihan komea siika.
tullut hauki varmaan tuon siian perässä verkkoon. Sitten on kuha täällä. Komea kuha lötkö. Kyllä nyt osu ihan hyvä kohta verkolle, kun se on näköjään vähän oli väärällä kohtaa. Väärällä kohtaa aikaisemmin tää meidän verkko, kun ei kyllä osunut mitään ja nyt on näin kivasti tullut kalaa. Kyllä niin sotkunen verkko, että en mä tätä ala täällä setvii. Mulla on kyllä tarvii tulla ensi torstaina vaihtaa verkko sitten. Mulla on kyllä on noita setviittyjäkin verkkoja. Sais tänne sitten taas siistin verko heitettyä. Jää no. Alkaako verkko tulee tiensä pää? No oli siellä se paratiisikala. Yksi paratiisikala. Onkohan niitä lisää? Ei kyllä nyt tulee verkon pää. No. Ihan hyvä kalathan sinne oli uinut. Ei kyllä moittimista. Ja täällä ei ole kyllä enää mitään. No. Joo. Ei muuta kuin verkot jään alle. Chillen.